Minäpä kerron sinulle yhden tarinan. Kiva. Tule istumaan tänne. Tarinan, joka osoittaa, millaisia kummallisia asioita minulle voi tapahtua. Ja se on täysin totta. Monet kertovat sellaisia juttuja, joita muka on tapahtunut heidän kummin kaimansa parhaalle ystävälle. Mutta minä tiedän, että tämä on totta, koska se tapahtui juuri minulle. Niin kuin se arpalippu. Joo. Minun piti ehtiä junaan. Ja kun minä pääsin asemalle... Kerronko minä sinulle, mitä minun vanhemmilleni tapahtui asemalla? Kyllä. Hyvä. Minä vaan tarkistin, että muistat. No, joka tapauksessa. Minä olin 20 minuuttia etuajassa. Minä olin katsonut aikataulusta väärin tai sitten juna lähti väärässä ajassa. En ole varma, kuinka päin se oli. No, anna tulla nyt. No, minä ostin lehden ja menin kahvilaan täyttämään ristisanatehtävää ja ostin kupin kahvia. Ratkaisitko sinä ristikoita? Kyllä. Minkä lehden? Tavallisesti Guardianin. Minusta sen on tarkoitus olla jotenkin näsäviisas. Minä teen yleensä Timesin ristikoita. No saitko se ratkaistua? Suoraan sanoen tässä vaiheessa tarinaa minä en ole edes ehtinyt vilkaista sitä. Minä olen vielä ostamassa kahvia. No hyvä on. Osta nyt se kahvi. Sen lisäksi minä ostan paketin keksejä. No mitä merkkiä? Rich Tea. Hyvä valinta. Hyvä on. Joka tapauksessa minä menin näiden juuri tekemieni hankintojen kanssa pöytään. Mutta minä en muista, oliko se pyöreä, joten älä kysy sitä. En kysy. No niin, mennäänpä sitten tilanteen kuvaukseen. Minä istun pöydässä ja minun vasemmalla kädelläni on sanomalehti, oikealla kahvikuppi ja keskellä pöytää keksipaketti. Siis minä näin sen aivan selvästi. Mutta se, mitä sinä et vielä näe, koska en ole maininnut sitä, on yksi tyyppi, joka istuu minua vastapäätä. Millainen hän on? Aivan tavallinen. Salkku, liituraita, puku. Eikä hän näyttänyt siltä, että hän oli aikeessa tehdä mitään omituista. Jaha, minä tunnen tyypin. Mitä hän teki? Näin. Hän nojautui eteenpäin, otti keksipaketin, repi sen auki, otti yhden keksin ja... Ja mitä? Ja söi sen. Mitä? Hän söi sen. No mitä sinä teet? No siinä tilanteessa minä tein juuri niin kuin kuka tahansa aito englantilainen tekisi. Minä en ollut huomaavinani. Mitä? Minkä vuoksi? No siihenhän meitä on opetettu. Minä tutkin itseäni ja huomasin, että minun vaistoissani tai kasvatuksessani ei ollut mitään, mikä olisi opettanut minut kuinka reagoida siihen, että joku istuu sinun edessäsi noin vain tyynesti ja piittaamattomasti varastaa minun keksin. No sinähän olisit voinut... Jaa. Oikeastaan minä en ole varma, mitä minä olisin tehnyt vastaavassa tilanteessa. No, mitä sitten tapahtui? Minä tuijotin epätoivoisesti ristisanatehtävääni, enkä saanut ratkaistua ainuttakaan vihjettä. Sitten siemaisin kahvia, mutta se oli liian kuumaa, joten minulla ei ollut mitään tekemistä. No, sitten minä rohkaisin itseni ja otin yhden keksin ja yritin olla huomaamatta, että keksipaketti oli salaperäisesti jo valmiiksi avattu. Mutta sinä otit tiukan linjan. Kai sitä niinkin voi sanoa. Minä söin sen keksin erittäin määrätietoisesti ja näkyvästi, jotta hänelle ei olisi jäänyt millään tavoin epäselväksi, mitä minä tein. Eli kun minä syön keksin, se on todella syöty. No mites hän teki? Usko tai älä. Hän otti toisen keksin ja söi sen. Siinä aivan minun nenäni edessä. Ja ongelmana oli se, että koska minä en ollut tehnyt mitään ensimmäisen keksin suhteen, minun oli huomattavasti vaikeampaa sanoa mitään toisesta keksistä. Mitä siihen voisi sanoa? Anteeksi, mutta minä en voinut olla panematta merkille, että te... Se ei yksinkertaisesti toimi. Ei. Minä jätin sen omaan arvoonsa entistä päättäväisemmin. Voi luoja. Minä tuijotin ristisanatehtävääni ja sitten minä otin toisen keksin. Ja kiitävän hetken ajan meidän katseemme kohtasivat. Näinkö? Ei nyt aivan. Mutta katseemme kohtasivat. Ja sitten me molemmat katsoimme toiseen suuntaan. Mutta ilmassa oli hieman sähköä, tiettyä jännitettä. Sen minä kyllä uskon. Ja me söimme koko keksipaketin samalla tavalla. Hän ja minä. Vuorotellen. Koko paketin? No eihän siinä ollut kuin 8 keksiä, mutta se tuntui kestävän ikuisuuden. Ja kun se oli tyhjä, se mies nousi ja lähti. Minä tietenkin huokaisin helpotuksesta. Ja sitten minun junani kuulutettiin. Minä nousin. Niin? Otin sanomalehteni. Ja lehden alla oli... Niin? Niin? Minun keksipakettini. Mitä? Totta se on. Sinähän olet täysi idiootti. Lähes täysi ääliö. Todellinen hölmö. No niin.